Tervetuloa Siilin Composable Banking podcastiin. Tänään meillä on vieraana Juuso Paulasuo SOK maksamisen palvelut tiimistä keskustelemassa tekoälyn roolista personoidussa ostamisessa ja maksamisessa. Tervetuloa Juuso. Kiitos. Miten tekoäly on jo muuttanut ostopolkua ja maksamista? Jos miettii kuluttajia ja sitten vaikka voidaan ottaa huomioon toki ihan yrityskauppakin. Joo. Kaupan näkökulmasta ehkä niin kuin mielenkiintoisimpia ilmiöitä tällä hetkellä on ne hyödyt, mitä valuu tuolta muualta maksamisen ekosysteemistä, eli vaikka fraudien ehkäiseminen, authorization rateien tehostaminen, kaikki mitä niin kuin tämmöiseen liittyy. Sitä mukaan, kun maksupalvelun tarjoajat, pankit, skeemat alkaa hyödyntämään tekoälyä, niin totta kai se näkyy siinä, että ehkä kaupan näkökulmasta se maksaminen voi olla pikkusen nopeampaa, pikkusen sujuvampaa, pikkusen turvallisempaa, riskittömämpää. Sitten taas niin kuin kuluttajien näkökulmasta, niin ootko käyttänyt ChatGPT:tä? Kyllä. Joo, niin sitä mukaan, kun me aletaan keskustelemaan niin tämmöisten niin chattibottien kanssa, niin veikkaan, että niin ennemmin tai myöhemmin isolle osalle ihmisistä alkaa tulemaan just niitä hetkiä, että sen sijaan, että mä juttelen vaikka niin kaverin kanssa, että pitäisikö mulla ostaa sukset vai lumilauta, niin mä saatankin jutella sen tekoälyn kanssa. Ja totta kai niin kuin, onhan niin kuin chatteja ollut verkkokaupoissa jo pitkään, mutta AI alkaa tulemaan sinne yhä tiiviimmin ja kiinteämmin, niin totta kai niin kuin se ostopolun aikainen tukeminen ja kaikki. Ja sitten tämmöiset niin ylipäätään AI-agentit, että mä voisin nyt antaa jollekin virtuaalijuusolle tuosta tehtävän, että etsin mulle sopivat kengät, niin sen sijaan, että mä itse tuolla selailisin 20 eri verkkokauppaa, niin mä voisin antaa tämmöisen tehtävän niin kuin AI:n tehtäväksi ja itse sitten ehkä vaan niin kuin hyväksyä sen maksu. Miten, jos mietitään älykkäitä suosituksia siinä asiakkaan ostopolulla ja sitä tekoälyn roolia, miten tekoäly voisi parhaiten sun näkemyksen mukaan hyödyntää kuluttajan ostopolulla ja siinä eri vaiheissa? Maksaminen ja verkkokauppa, kaikki ostaminen, asiointi ylipäätään on muuttunut aika paljon tässä. Sitä isoa muutosta, mikä meillä on edessä, niin mun mielestä sitä on aika vaikea edes ennakoida vielä tässä vaiheessa, että mitä kaikkea me tullaan näkemään. Mutta ehkä just tämmöinen niin assistenttien ja niin kuin AI-agenttien kautta toimiminen, niin varmasti niin kuin tulee pelaamaan omaa peliänsä siinä aika pitkälti, että mistä se ostopolku lähteekään liikkeelle. Se ei välttämättä ole enää niin kuin nettiselain. Et nyt ollaan niin kuin tässä nähty, että ollaan siirretty desktopista mobiiliin. Onko se seuraava steppi sitten se, että se ei enää olekaan se mobiiliselain, niin kuin mistä se ostopolku lähtee liikkeelle. Sitten tietysti kaikki tämmöinen niin kuin, mitä minä tarvitsen kuluttajana. Mitäs uskot sä siihen vaikka, että sä mainitsit tuosta niin kuin ostopolusta ja siitä, että mistä se ehkä käynnistyy tai alkaa, niin voisiko se alkaa tämmöisestä, niin kuin, että me jutellaan meidän henkilökohtaisen vaikka tekoälyagentin kanssa ja sitten mä kerron sille, että hei, mä haluan ostaa nyt vaikka uudet juoksukengät, käytetään tätä esimerkkinä, niin niiden pitää täyttää nämä kriteerit esimerkiksi. Joo, siis uskon, että tullaan niin kuin vielä tällä vuosikymmenellä näkemään niin kuin enemmän ja enemmän just tämän tyyppistä niin kuin ostopolun alkuun. Ja ehkä tässä eletään kanssa niin kuin vähän semmoista, missä sen tekoälyn kuuluu asustaa. Että onko sen paikka siellä verkkokaupassa, kannattaako verkkokauppakohtaisia niin kuin agentteja luoda vai onko se enemmän sitten just se kuluttajan pääty. Tietysti niin kuin kaupan alalla varmasti jokainen niin kuin pohtii sitä, että kuinka saadaan niitä asiakkaita minun kauppaan ja kun
palveltua niitä asiakkaita mahdollisimman hyvin ja luotua hienoja ostokokemuksia, mutta tässä ollaan kuitenkin vielä niin uuden äärellä ja kun ollaan lapsen kengissään nyt tämän AI:n kanssa, että tosi vaikea loppujen lopuksi sanoa, että kumpaa hevosta tässä veikkaisin, että tapahtuuko se iso mullistus enemmän siellä niin kuin kaupan puolella vai kuluttajan puolella. Just näin, vai onko se niin kuin sekä että riippuu taas sit asiakkaan siitä niin kuin tottumuksesta ja käyttäytymisestä, että miten haluaa lähteä liikkeelle siihen ostopolkuun ja minkälaisia ratkaisuja tai sovelluksia on vaikka puhelimeen omaksunut ja mikä on itselle semmoista niin kuin luontevinta. Just näin. Joo, ja tulevaisuutta on välillä vähän vaikea visioida kauhean niin kuin eksaktisti, että jos miettii vaikka 80-luvun skifi-elokuvia, niin siellä saattaa olla jotain juttuja, jotka osuu aika oikeeseenkin, mutta eipä niissä kosketusnäyttöjä visioitu. Ja nykyään meillä taas on niin kuin kosketusnäyttöjä kaikkialla. Koskaan et voi tietää, että mikä on se niin kuin juttu, joka seuraavaksi mullistaa sitä, että tavallaan nythän me puhutaan paljon niin kuin tekoälystä niin kuin työkaluna, mutta ihan yhtä lailla se voi olla alusta, jonka päälle taas rakentuu jotain muuta uutta. Millaisia esimerkkejä te olette sitten SOK:lla ehkä nähnyt jo siitä tekoälyn avustamasta ostopolusta tai sen hyödyntämisestä? Joo, tämä on luonnollisesti semmoinen teema, että täytyy pitää niin sanotusti tuntosarvet avoimena vähän joka suuntaan, että mitä tuolla niin kuin maailmalla tapahtuu. Mitään niin kuin isoja radikaaleja peliliikkeitä ei niin kuin ole lähdetty vielä tekemään, mutta totta kai niin kuin koko ajan seurataan, että mitä niin kuin muut tuolla tekee, minkälaisia kokeiluja on. Ja tietysti yhtä lailla täytyy myös seurata sitä, että mitkä kokeilut ei ota tuulta siipiensä alle. Et se on mun mielestä myös hirveän tärkeää, että ei lähdetä ihan niin kuin hosumaan joka suuntaan, vaan katsotaan myös vähän nyt rauhassa sitä, että mitkä asiat toimii ja mitkä asiat ei toimi. Just näin. Ehkä investointien niin kuin valikoimistakin, että mihin laitetaan paukkuja ja mitä kannattaa odottaa sitten. Kyllä, just näin. Aikaa. Että hirveän kivahan se olisi, jos joka ikisen idean voisi niin kuin tuosta noin vaan ottaa kokeiluun ja katsoa, että onko tämä toteuttamiskelpoinen, mutta joudutaan kuitenkin punnitsemaan niitä kaikkia päätöksiä. Just näin. Jos mietitään kontekstitietoisia maksutapoja, mitä niillä tarkoitetaan? Haluatko sä avata? Joo, eli kuten tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin meillä molemmilla oli vähän tapana, että me vaihdellaan meidän preferoitua maksutapaa sen mukaan, että mitä me maksetaan, missä kanavassa me maksetaan, minkälaista summista me puhutaan. Niin tietenkin se, että minkälaisia maksutapoja kuluttajalle tai yritysasiakkaalle niin kuin tarjotaan missäkin kontekstissa. Että sitähän se pohjimmiltaan on. Miten tekoäly sitten voisi auttaa tarjoamaan asiakkaalle juuri sen oikean maksutavan ehkä siinä oikeassa tilanteessa ja hetkessä? No, tässähän olisi hirveän kiva niin kuin lähteä toteuttamaan kaiken näköisiä juttuja, mutta sitten on kuitenkin tärkeää huomioida, että lainsäädäntö, regulaatio määrittää aika paljon sitä, että vaikka verkkokaupan puolella, missä kuluttajan suojallakin sanoo, että missä järjestyksessä maksutavat täytyy esittää. Mutta sitten taas niin kun ajatusleikkinä, niin kyllähän se tietysti kuulostaisi mielenkiintoiselta, että voidaan vähän katsoa sen ostoskoriin sisällön mukaan, että mitä maksutapaa kannattaa vaikka tarjota ensimmäisenä. Ja sitten ehkä jos miettii tämmöistä monikanavaista asiointia, niin siellä ostopolun varrella, jos nyt unohdetaan hetkeksi tämmöinen niin kuin perinteinen ostopolku, että se maksaminen tapahtuu siellä linjakassalla, mutta jos nyt lähdetään niin kuin visioimaan, että maksaminen voi tapahtua missä tahansa vaiheessa ostopolkua ja ynnä muuta, niin onhan se, että jos mä oon katsomassa tuolla kaupassa niin joko niitä uusia kenkiä tai sitten vaikka uutta 1 000 euron grilliä, niin mulla voisikin vaikka puhelimen välityksellä tulla jo vähän jotain suositusta, että millä tämä kannattaa maksaa. Tietysti niin kuin
rahoituksen ja niin kuin buy now pay laterin näkökulmasta todella mielenkiintoisia mahdollisuuksia niin tuossa mielessä. Personoinnin vaikutuksista vielä jos vähän käydään läpi ja just sieltä kauppiaan näkökulmasta ehkä enemmänkin, miten tekoälypohjainen personointi vaikuttaa siihen kauppojen konversioasteeseen ja ehkä sitten keskiostokseenkin? Se, että miten niin kuin tekoäly varsinaisesti tuohon vaikuttaa, niin ehkä semmoista käytännön kokemusta ei vielä niin kuin juurikaan ole, mutta totta kai ne tavoitteet on niin kuin selkeitä ja tietysti se, että missä määrin niin kuin asiakasdataa voidaan hyödyntää. No täällä meillä Euroopassa tietysti GDPR ja kaikki niin kuin ohjaa paljon ja luo raameja sille, että miten asioita niin kuin toteutetaan hyvässä hengessä, mutta ehkä jos niin kuin tässä ollaan puhuttu aika positiiviseen sävyyn, mutta jos saa vähän maalailla myös tämmöistä dystopiakuvaa, niin nyt en muista mikä tämä jenkkiläinen ketju oli, mutta tuossa hiljattain luin yhtä artikkelia, missä oli analysoitu hieman tämän ketjun niin kuin teknologiahankintoja hiljattain ja säkin olet ehkä törmännyt kaupoissa näihin digitaalisiin hintalappuihin. Niin oli spekuloitu, että näinkö voisi olla, että tämä yksi kauppaketju olisi harkinnut tällaista toteutusta, että asiakas tunnistetaan kameroiden avulla siinä vaiheessa, kun hän tulee myymälään sisään, seurataan vähän, että missä hän liikkuu, tiedetään ostohistoriaa ynnä muuta, niin hintalapun hintaa voidaan muuttaa asiakaskohtaisesti. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista ja samalla ehkä vähän pelottavaa. No kyllä. Että ehkä ihan tolle linjalle en kuitenkaan lähtisi. Kuulostaa vähän pelottavalta kyllä kaikin puolin. Millä siinä sitten, sä mainitsit just ton, että totta kai niin kuin, elämme myöskin tietyllä tapaa reguloidussa ympäristössä. Lait, kuluttajansuojalaki muun muassa vaikuttaa siihen, että mitä vaikka maksutapoja voidaan verkkokaupan kassalla esittää asiakkaalle ja missä järjestyksessä. Millaisiin eettisiin kysymyksiin yritysten pitäisi varautua, kun lähdetään personoimaan sitä asiakaskokemusta sitten tekoälyn avulla? Siellä tulee ihan tällaisia aika loppujen lopuksi yksinkertaisiakin kysymyksiä. Osa maksutavoista liittyy velkaantumista, kuten nyt vaikka tässä kuluttajasuojalain muutoksenkin myötä niin kuin Suomessa nousi keskusteluun. Totta kai niin kuin, edelleen, jos jatkan vähän sitä ajatuksen juoksua siitä kuluttajasuojalaista, missä niin kuin tarkoituksena oli että niin kuin velkaantumista aiheuttavia maksutapoja ei saisi niin kuin heti ensimmäisenä esittää, niin mielestäni sitten kun aletaan puhumaan niin kuin asiakaskohtaisesta personoinnista, niin täytyy ehkä pohtia myös sitä, että onko meillä asiakasryhmiä, yksittäisiä asiakkaita, joille kun tämän kaltaisia kun vaikka buy now pay later -maksutapoja ei haluta tarjota laisinkaan ja mitkä ne perusteet on. Mutta tämäkään ei ole niin kuin mitenkään helppo kysymys. Sitten taas voi tulla niin kuin tämmöisiä tilanteita, vaikka nyt tämän buy now pay laterin osalta, että eihän kukaan ihminen voi valita, että milloin se pesukone menee rikki tai astianpesukone hajoaa. Sitten taas on tilanteita, jossa se niin kuin, velkaantumista aiheuttava maksutapa niin on kuitenkin hyödyksi tälle. Ehkä niin kuin se, mikä on hyvä pitää mielessä ja semmoinen ohjenuora on se, että nämä asiat on kaikkea muuta kuin mustavalkoisia. Nämä on kaikkea muuta. Kyllä. Ja niihin vaikuttaa just se, että mikä se lainsäädäntö on tällä hetkellä, mutta myöskin nämä eettiset kysymykset ihan että minkälaisen, niin kuin voisin kuvitella, että minkälaisen kuvan antaa itsestään kanssa toimijana, että miten haluaa niitä maksutapoja myöskin tarjota. Kyllä. Ja sitten se, että kun on kyse kuitenkin just ihmisten taloudesta siinä niin kuin maksamisessa, että aika varovainen täytyy varmasti olla myöskin siinä, että se on niin kuin turvallista, eettistä ja sitten kuitenkin sujuvaa siinä ja tekoäly yhdistettynä, että saisiko tekoäly oikeasti suositella sulle jotain tiettyä maksutapaa, että maksapa tämä hei nyt joko sillä joustavalla buy now pay later -maksutavalla vai kortilla vai mitä, niin siihen liittyy aika paljon semmoista niin kuin eettistä pohdintaa. Just näin.
kyllä. Joo, ja edelleen, niin kuin jos pohtii tätä kysymystä myös niin että jättää sen tekoälyn siitä yhtälöstä pois, niin mehän hiljattain lanseerattiin tuo S-ostokortti maksutapa, sai mun mielestä aika kiitettävästi huomiota, eli nämä paperiset maksusitoumukset, nehän on pitkään ollut käytössä, mutta mäkin olen muutaman kerran sattunut kaupan kassalla asioimaan semmoisessa hetkessä, että mun edellä oleva asiakas on tämmöisellä maksusitoumuksella maksanut, ja kyllähän niin kuin nämä tapaukset sattuu joko myöhään illalla tai aikaisin aamulla, niin uskallan väittää, että sillä on syynsä valitettavasti, minkä takia maksusitoumuksella maksajat niin ei ehkä niin kuin ihan siihen perjantai-illan ruuhka-aikaan halua asioida kaupassa. Mutta se, että esimerkiksi mitä me tehtiin nyt tämän S-ostokortin myötä, niin se maksamisen kokemus helpottuu näille ihmisille. Sitten tulee diskreetimpää. Kyllähän niin kuin parhaimmillaan niin kuin tämmöisillä tietyille asiakasryhmille soveltuvilla maksutavoilla, niitä kehittämällä, niin saadaan ehkä jopa elämänlaatuukin parannettua ja niin kuin oikeasti ihan käytännön elämää helpotettua. Tämä on tosi mielenkiintoista. Miten se S-ostokortti sitten niin kuin käytännössä toimii, jos vertaa siihen maksusitoumukseen sitten? Joo, no se on kortti, eli korttimaksu. Eli sen sijaan, että tämä niin kuin, taho, joka kun myöntää tämän maksusitoumuksen, niin sen sijaan, että se on lappu, niin siellä on tämmöinen niin kortti, prepaid-kortti käytännössä, millä sitten voidaan myöntää tämä. Ja tosiaan niin kuin sekä kassahenkilökunnan että tämän maksajan näkökulmasta se toimii kuin ihan siis tavallinen korttimaksu. Ja mun mielestä niin kuin yksi hienoimpia asioita, mitä tässä niin kuin suomalaisessa maksamisen kentässä on vähän aikaan tapahtunut. Kyllä. Kuitenkin vähävaraiset ei välttämättä ole se asiakasryhmä, mihin niin kuin usein paljon kiinnitetään huomiota, mutta mun mielestä tämä oli niin kuin oiva esimerkki, jos nyt vähän tässä saa hehkuttaa julkisesti, niin oiva esimerkki siitä, miten kehitystyötä ja niin kuin asioita voi tehdä niin kuin vastuullisesti ja myös niin kuin aidosti hyvää tehden, että liiketoiminta ei ole aina pelkästään sitä eurojen jahtaamista. Ne saa hehkuttaa. Tuohan on tosi hieno esimerkki siitä, että miten sitä niin kuin maksamisen kokemusta sujuvoitetaan sitten eri tyyppisille maksajille myöskin. Että siitä ei tarvitse pitää meteliä vaikka siitä maksusitoumuksesta, jos se tuntuu siltä, että ei halua. Just näin. Kiitos näistä näkemyksistä. Missä kuulijat voi seurata sun ajatuksia ja oppia lisää näistä aiheista? Joo, LinkedIn on toi pääasiallinen kanava, missä on tullut näistä asioista ääntä pidettyä ja tuun kyllä pitämään jatkossakin, että saa seurata. Loistavaa, se on tärkeää ja hyvä. Kiitos. Kiitos.